Ja lähdetäänpä sitten liikenteeseen. Jes, eli tosiaan tervetuloa tähän Symetrin Naviate-webinaariin. Ja me on tosiaan Ahtiaisen Niina, toimin myyntipäällikkönä tässä Vantaan toimistolla AEC-puolella ja sitten meillä on tässä toisena puhujana sitten Priina Massaon, joka on meidän AEC Senior Konsultti, joka tulee kertoa sitten enemmän tuosta Naviate-puolesta. Ja tästä löytyy vähän tätä päivän agendaa, eli käydään pieni tuommoinen symmetriesittely ensin, sitten käydään läpi mitä on elinkaariarviointi, tuommoinen Naviate yleiskatsaus, sitten katsotaan siitä tärkeimmät ominaisuudet, kurkistetaan pikkusen tuohon OneClick LCAhan ja sitten vielä käydään läpi Symetrin palvelut ja sitten mahdolliset kysymykset. Ja aloitetaan tästä Symetristä, eli nopeasti. Symetrihan on vuonna 1989 perustettu Ruotsissa ja sen jälkeen ollaan sitten orgaanisesti ja yritysostojen kautta laajennuttu. Ja tällä hetkellä meillä on noin 1000 työntekijää, joista 100 on kehittäjiä ja sitten 600 konsultteja. Päivittäisiä käyttäjiä meillä on 400 000 ja tällä hetkellä meillä on sitten, toimitaan 7 eri maassa ja sen lisäksi on 33 eri paikassa toimistoja ja lisäksi ollaan sitten noiden yritysostojen kautta niin Autodeskin suurin jälleenmyyjä. Ja mitä me sitten tehdään, eli me kehitetään, toteutetaan digitaalisia ratkaisuja ja palveluja. No niin, kuuluuko? Tässä joku vähän... Nyt kuuluu. Jes, no niin, hyvä. No niin, hyvä. Tämä onkin tämmöinen teknisten ongelmien päivä. Mutta joo, niin anyway, niin kehitetään ja toteutetaan digitaalisia ratkaisuja ja palveluja rakennus- ja yhteiskuntasuunnitteluun sekä sit valmistavan teollisuuden yrityksille. Sitten lisäksi meillä on omia palveluita ja tuotteita, eli meiltä löytyy sovelia valmistavalle teollisuudelle. Sitten on nuo CQ-ohjelmistot, jotka on tämmöiseen lisenssien hallintaan, ja sitten Naviate-ohjelmistot, jotka on sitten Revitin ja Civil 3D:n päälle. Ja nyt tänään pureudutaan sitten nimenomaan tuohon Naviate-zeroon. Ja meidän missio eli ollaan sitouduttu pienentämään hiilijalanjälkeä asiantuntijoiden ja johtavan teknologian ja palveluiden avulla. Ja miksi me nyt sitten puhutaan paljon tästä ympäristöasioista ja laskelmista sun muista, niin tästä löytyy nyt sitten muutamia syitä sille, miksi tätä asiaa kannattaa tehdä. Ja sitten vähän tuosta vastuullisesta rakentamisesta, eli 39% kaikista maailman hiilidioksidipäästöistähän tulee nimenomaan rakennusalalta ja siitä 11% tulee näistä rakennukseen käytettävistä materiaaleista. Eli siihen 11% me koitetaan nyt sitten näillä kaikilla toimilla vaikuttaa. Ja sitten mikäli teille tulee nyt tämän webinaarin aikana kysymyksiä mieleen, niin siellä pitäisi teillä olla oikealla tai vasemmalla puolella semmoinen kysymykset-boksi. Sinne voi jättää kysymyksiä, tai jos olette mobiilissa, niin siellä taitaa olla semmoinen kysymysmerkki. Ja niihin kysymyksiin vastataan sitten tämän webinaarin loppupuolella. Ja nyt sitten annan puheenvuoron Priinalle, niin ruvetaan käymään noita Naviate-hommia läpi. Kiitos Nina. Käyn lyhyesti läpi, mitä on elinkaariarviointi ja elinkaaren vaiheet. Elinkaariarviointi
tai LCA tai Life Cycle Assessment on tuotteen tai palvelun elinkaaren ympäristövaikutusten arviointimetodologia. Elinkaaren arvioinnissa voidaan huomioida useita eri ympäristövaikutusluokkia. Hiilijalanjälki, viralliselta nimeltään Global Warming Potential, on yksi elinkaariarvioinnissa arvioitavista vaikutusluokista. Ja seuraava kaaviossa näyttää elinkaarivaiheet. Elinkaari jaetaan 5 vaiheeseen. Ensimmäinen on tuotevaihe, joka sisältää tämä 3 vaiheet. Ja sitten meillä on rakentaminen vaihe, joka sisältää tämä 2 vaiheet. Ja sitten on käyttövaihe, joka sisältää tämä kaikki 9 eri vaiheet. Ja sitten on purkuvaihe, joka sisältää tämä 4 vaiheet. Ja viimeinen on elinkaaren jälkeen. Ja Navier Zero auttaa tuotevaiheessa A1 A3. Ja kun tehdään elinkaariarviointi koko rakennuksen elinkaaren ajalta, meidän ja Symetrin ratkaisu on one-click LCA. Eri maassa on erilaiset pakolliset asetukset ja jokaisessa maassa on pieni ero, kuten koskeeko ne korjausta, elinkaari, ajankohtaa, soveltuvia rakennuksia, acceptable data tai preference of EPDs. Ja sitten viimeinen on scope of assessment, joka on niin tärkeä. Scope tarkoittaa, että jos tarvitaan tehdä ilmastoselvitys, teidän täytyy lasketa erilainen tämä life cycle stages tai elinkaari vaiheet. Ja Tanskassa tämä on kaikki vaiheet, joka teidän täytyy lasketa, ja Suomessa tämä on sen scope. Ja Ruotsissa on vähän scope, he laskevat vain A1 A5, ja Norjassa tämä on scope. Ruotsissa ja Norjassa ilmastoselvitys on ollut pakollinen vuodesta 2022 ja Tanskassa tuli viime vuonna ja Suomessa tuli ensi vuonna. Ja Suomessa seuraavat elinkaaren vaiheet on menetelmän mukaisesti sisältytettävä rakennuksen hiilijalanjäljen arviointiin. Ja tämä on kaikki erilainen vaiheet, joka täytyy lasketa. Uusi rakentamislaki tulee Suomessa ensi vuonna ja Symetrillä oli järjestänyt viime kuussa webinaarin uusista määrityksestä, mutta webinaarin jälkeen tuli julkaisten jotain uusia päivityksiä ja käydään läpi nuo muutokset ja muutamat perussanot. Tässä kun saat tämä PDF, siellä on webinaari-linkki, tai ehkä Niina, voisitko laittaa chatissa myös meidän tämä viime webinaari-linkki. Ja siellä on lisätieto, jos on kiinnostunut näyttää kaikki muutos, joka on nyt julkaistu. Sitten se on mahdollisuus tarkistaa tämä linkki. Mutta me voi käydä läpi vähän muutos. Ja merkittävien muutos oli, että ilmastoselvitys saatetaan toimittavaksi lopputarkastusaikana eikä rakennuslupavaiheessa nyt. Ja uudisrakentaminen vaativat ilmastoselvityksensä ja nyt korjausrakentaminen ei tarvita ilmastoselvitystä on nyt uusi. Ja raja-arvot eivät ole ensi vuonna, mutta asetetaan vuonna 2026 ja se koskevat vain rakennusta. Ja rakennuksen materiaalseloste muuttuu rakennustuoteluetteloksi. Sitten nyt yleiset periaatteet on, että jos vaaditaan energiatodistus, vaaditaan myös ilmastoselvitys. Ja tulokset jaettuna rakennuksen ja rakennuspaikan hiilijalan ja hiilikäden jälkeen. Ja arviointituloksen ilmoitetaan erikseen rakennukselle ja rakennuspaikalle. Ja laskennan kesto 50 vuotta. Tämä on kaikki vanha info.
Sitten Symmetryllä pyrimme vaikuttamaan vähähiilisen suunnittelun ja rakentamisen ratkaisuilla ja palveluilla. Siksi olemme kehittäneet Net Zero-tuotteen. Ja tässä kaaviossa näet rakennuksen elinkaaren 62 vuoden ajalta. Ja tässä Excelillä on käyttöaika tai service life. Ja sitten Y-akselissa on LCA-laskelmat. Ja energian kulutus vähenee ajan myötä, kun siirrymme vihreän energian, mutta A1:sta A3-jakson eli projektin alkuvaiheeseen en voi vaikuttaa enää myöhemmin. Tämän takia lähdemme kehittämään ratkaisu Net Zero, joka yksinkertaisisi prosessi ja helpottaisi tietoon perustuvien päästösten tekemistä vähähiilisempien rakennusmateriaalien suhteen. Net Zero on suunnattu AEC-markkinoille. Se on Autodesk Revitin lisäosa ja optimoi rakennuksen hiilijalanjälkeä suunnitteluprosessi aikana. Ja tämä auttaa tekemään vastuullisempia materiaalivalintoja sekä tunnistamaan hiilijalanjälkeä kuorittavat pisteet Revit-mallissa. Net Zerolla on pääsy one-click LCA:n rakennusmateriaalipäästötietokanta koko suunnitteluprosessin aikana. Ja me voi käyttää tämä sana tietokanta tai database, joka tarkoittaa kirjasto, joka sisältää yleiset ja valmistajan IPD:t. Se on mahdollisuus lisätä, muuttaa ja poistaa tietoja Revit Familysta ja materiaalista ja näitä kaikki muutokset koko ajan työskennellessään. Net Zero tukee arkkitehtiä, rakennusinsinööriä ja sisustussuunnittelijoita, jotka työskentelevät Revitillä. Ja tavoitteemme on kuroa umpeen kuilu Revitillä suunnittelevien arkkitehtien ja LCA-konsulttien välillä, jotka tekevät koko elinkaariarviointia. Ja tämä kuva näyttää Net Zero-työkalu. Kun ladataan tämä ohjelma, se näyttää siellä välilehdessä Net Zero-työkalu, joka sisältää tämä 4 työkalu. Se on tosi helppo ohjelma, joka sisältää vain tämä 4 työkalut. Ensimmäinen on Settings. Settings-työkalu auttaa määrittelemään elementtien scope. Apply Resources, sen avulla voit nähdä koko projektin elementit, joka tarvitaan lasketa ja siellä voit asettaa resursseja elementteihin. Ja sitten meillä on CO2 Calculation-työkalu, joka visualisoi mallin hiilidioksidipäästöt kokonaismäärä ja korostaa eniten vaikuttavia rakennuselementtiä. Ja viimeinen on Export-työkalu, joka vie elementti- ja resurssimäärät vaivattavasti suoraan mallista one-clickin, tai on mahdollisuus myös tuoda tiedot Exceliin. Nyt katsotaan tarkemmin Net Zeroa. Ensin voit näyttää teille Settings-työkalu. Ja nyt Settings-työkalu me kerroin, että se määrittää, missä rakennus sijaitsee ja mitä rakennuselementtiä tai Revit-kategoriaa sisältetään CO2-laskentaminen varten. Meillä on valmis siellä yksi video. Kuten sanoin, että se sisältää vain 4 työkalut ja Settings-työkalu sisältää tämä 2 vaihtoehdot. Ensin aloittaa määrittämällä projektin sijainti ja valitsee oikean maa, jos projektisi on jossain muussa maassa. Ja sitten meillä on Phases. Voit päättää, mistä phasesta sisältää elementtiä hiilidioksidin päästöjen valintaan tai laskentaan. Ja sitten valitsee Revit-luokat, jota haluat käsitellä lisäämällä valintamerkki. Ja voit myös suodata tarvittavat luokan lisäämällä vain avainsana. Se on helpompi, voit poistaa tämä rasti ja lisätä tämä rasti, jos tarvitaan lasketa tämä Revit-kategori.
Ja sitten oikealla on units. Voit määrittää projektillesi luokkakohtaiset oletusyksiköt. Ja kun kaikki tämä yksiköt on valmis ja paina OK ja tallentaa projekti. Kun tallentaa project, se muistaa kaikki tämä tehnyt asetukset tai lisätty tämä scope. Sitten on update cache. Sen avulla voit ladata uusimmat IPDit. Ohjelmistoja ei tarvitse asentaa uudelleen, koska me päivitämme tämä usein database tai IPDit. Seuraava versiossa julkaisussa, joka voi tulla tämä kesäkuun aikana, saimme myös import- ja import-toiminnot, joilla voit tallentaa asetukset yhdestä projektista ja tuoda ne toisen projektin. Se säästää paljon aikaa, jos yksi kerta on tehnyt kaikki tämä asetukset ja lisätty kaikki tämä scope. Seuraava työkalu on Apply Resources-työkalu. Ensin me voi näyttää, miten voi valita ja suodata elementti. Ja sen avulla voit nähdä koko projektin elementti, joka on nyt lisätty settingissa. Taas me voi avata tämä video. Okay. Tätä työkalua käytetään etsimään resursseja ja määrittelemään rakennuselementtiä sen tyyppi tai material projektissasi. Vasemmalla puolella näet kaikki projektin element ja oikealla puolella näet kaikki resurssit tai database, jotka voidaan lisätä elementteihin. Voit suorata tarvittavan kategorian tai familyin avainsanan mukaan. Se on helpompi työskentellä vain tämä elementit. Ja sitten meillä on myös advanced filters. Ensin me voin näyttää teille show-vaihtoehdot. Jos klikkaa show elements-vaihtoehdot, se näyttää vain projektin elementit, joka on valittu 2D-näkymässä tai 3D-näkymässä. Nyt se on helpompi työskentellä vain tämä objektit ja elementit. Ja sitten siellä oikealla on advanced filter-vaihtoehdot. Tämän ominaisuuden avulla voit suodata ja valita elementtiä niiden alkuperäinen perusteella. Ja siellä on filter, voit tehdä filter group by material tai Revit category. Se on mahdollisuus klikkaa monta eri kategoria yhdessä. Ja jos on kiinnostunut työskentellä vain joku family kanssa, sitten se on mahdollisuus myös klikkaa joku oikean family. Sitten meillä on myös vaihtoehdot include unused tai no resources. No resources tarkoittaa, että jos no resources on valittu, se näyttää lista elementit lista vain johon IPD tai mapping ei ole tehnyt. Näin varmistat, että malleihin integroimasi tiedot ovat tarkkoja, luotettavia ja projektisi tarpeen mukaisesti. Tämä oli vähän info, miten voi valita kaikki objekti. Ja sitten seuraava videossa me voi näyttää teille, miten voi etsiä ja käyttää resource. Nyt resources siellä tarkoittaa, että se on IPD tai database. Oikealla puolella ovat kaikki resource, sen IPDit, hiilidioksidiluokitus ja compare ja apply vaihtoehdot. Ja sitten meillä on oikealla siellä advanced filter vaihtoehdot. Se on mahdollisuus pilottaa tämä filter ja näyttää tämä filter vaihtoehdot. Ja siellä löytyy kaikki IPDit, joka on lisätty siellä. Ja sitten se on mahdollisuus tehdä filter by data source. Toivottavasti tietää, meillä on Suomessa myös yksi average database, joka on CO2-data. CO2data.fi, se palvelu tarjoaa puolitoista dataa Suomessa käytettävien rakennustuotteiden ja palvelujen ilmastovaikutuksesta. Tämä palvelusta vastaa Suomen ympäristökeskus SYK, ja se on kaikille avoin ja maksuton. Se on mahdollisuus valita ja filteroida tämä CO2-data sieltä ja joku muut
master data source, esimerkiksi EPD International tai EPD Hub, jos on kiinnostunut näyttää vain tämä EPDt. Sitten on mahdollisuus filter by area. Vielä by default meillä on Finland valittu, mutta se on mahdollisuus, jos teidän projekti on joku muut maassa, sitten se on mahdollisuus valita tämä eri maa. Sitten meillä on filter by resource category vaihtoehdot. So siellä löytyy kaikki resource categories. Esimerkiksi jos meillä on joku element, esimerkiksi floor valittu, ja me painamme tämä automatic mapping, se automaattisesti filtroida vain material, joka voit käyttää, jos tarvitaan lisätä mapping floorissa. So, sitten on mahdollisuus tehdä filter by type. Voit valita esimerkiksi generic tai manufacturer specific type ja by carbon luokitus tai ranking system. Ja sitten on yksikköt, voi valita oikean yksikkö. Ja siellä se näyttää alhaalla, koska meillä on filter tehnyt Finland. So nyt kokonaan database on yli 27 000 ja Suomessa meillä on vielä tämä yli 2000 database tai EPDt. Ja sitten voit myös, jos meillä on joku element valittu, esimerkiksi ceiling, se voit myös etsiä resource avainsanan mukaan. So nyt se näyttää vain kaikki resources, joka sisältää tämä ceiling name. Tai myös on mahdollisuus laittaa EPD-numero mukaan. So nyt se on helpompi tarkistaa jokainen EPD. Siellä on document-merkki, josta voit näyttää sen GWP-arvot ja muut kaikki tiedot, mikä on valmistaja tai kuvaus tai technical info. So voit tarkistaa jokainen EPD ja jos tietää, okei, tämä on EPD, joka teidän täytyy käyttää, vain painamalla apply, se lisätä oikealta vasemmalle tämä elementin päälle tämä EPD ja se automaattisesti laskee CO2-arvot. Ja sitten meillä on, jos esimerkiksi tarvitaan joku door-element, se on mahdollisuus tarkistaa kaikki doors, tarkistaa sen EPD ja jos tarvitaan laittaa elementin päälle ja tarvitaan kartoittaa tämä EPD, se on helpompi laittaa. Ja se on myös mahdollisuus käyttää copy-paste-työkalu, jos teillä on samanlainen objekti. Ja sitten meillä on Navigateroissa näyttää kaikki familit samalla tavalla kuin Revit. Sama kuin Revitissä on siinä on tämä function vaihtoehdot, se näyttää kokonaan structures. Samanlainen Navigatero myös näyttää tämä kokonaan structure ja resource voidaan lisätä assembly levelissä tai material levelissä, jos esimerkiksi ei löyty oikean assembly EPD, so se on mahdollisuus lisätä kaikki material EPDs. So, ja sitten tämä ohjelma laskee hiilipäästöt sen mukaan. Ja se on, miten voit laittaa resources elementissa ja seuraavassa julkaisussa saimme myös import- ja export-toiminnon tämä dialogboxissa myös, jolla voit tallentaa mapping tai kartoitus yhdestä projektissa ja tuoda ne toisen projektin. Jos esimerkiksi teidän projektissa on aina käytetty samanlainen seinätyypit ja ovet ja yksi projektissa, jos on tehnyt tämä mappings, se on helpompi kopioida toinen projektin ja se säästää paljon aikaa sitten. Okei, vielä yksi työkalu tai työkalu Apply Resourcessa on Compare-työkalu. Voit tarkastella ja vertailla material Compare-työkalu avulla ja tämä ominaisuus yksinkertaistaa päästösen tekoa, jolloin voit miettiä vaihtoehtoja selkeästi tai tarkasti. So, miten se toimii?
jos esimerkiksi meillä on joku element valittu ja me tietää siellä, me tarvitaan lisätä siellä Readymix Concrete esimerkiksi, me voi kirjoittaa Readymix Concrete, se antaa kaikki IPD-info siellä, kaikki IPD, suomalainen IPD. So se on mahdollisuus valita jokainen IPD ja tarkistaa sen IPD tai GWP-arvot ja sitten apply resources, mutta meillä on tämä compare-työkalu ja on mahdollisuus verrata jopa 5 resource, se avata uusi dialog box ja tämä resources on järjestetty listassa GWP-arvon mukaan, pienen arvo ensin. Ja sitten vasemmalla meillä on Properties-välilehti, joka sieltä voit lisätä tai poistaa ominaisuuksia tarpeen mukaan ja tarkastaa kaikki tämä tiedot. Ja se on mahdollisuus apply resources suoraan tästä ja myös se on mahdollisuus tehdä pin, laittaa tämä pin päälle. Pin toimii sama kuin Revitissä voit pinnata Revit objectit. So jos on pinnattu joku IPD, se aina tulee näkyviin ylhäällä. So, se on miten se toimii. Seuraava työkalu on CO2 Calculations, kun nyt kaikki asetukset on laitettu, tietää minkälainen element tarvitaan lasketa ja on lisätty kaikki mappings ja IPD on lisätty. Kun tämä CO2 Calculation työkalu antaa yleiskuvan hiilidioksidipäästöistä ja mitkä rakennuselementit vaikuttavat niihin eniten. So, tämä CO2 visuaalinen korostusominaisuus voi auttaa sinua keskittymään projektin tarkemmin elementit ja se näyttää siellä kokonais CO2 päästöt ja kun klikkaa elementtiin, se näyttää elementit myös Revit-näkymässä. Se voi olla 2D-näkymä auki tai 3D-näkymä auki. Ja sitten hiilipäästöjen jakautuminen nähdään Revit-kategori tai Resource-kategorin mukaan. So, meillä on 2 eri vaihtoehdot ja kun klikkaa tämä nuoli, näet tarkemmat tiedot jokaisessa lasketusta elementistä. Se on mahdollisuus näyttää kaikki tämä sarakeet, sen kategori, family, tyyppi ja resource, joka on lisätty, ja sen CO2-arvot, ja sitten myös IPD on mahdollisuus avata. Ja yksi kerta, kun on käytänyt tämä CO2 Calculation työkalu, Navigator automaattisesti luoda tämä luettelo, joka sisältää kaikki tämä sarakeet, category, family, resource name, data source number, resource unit ja GWP-arvot. So, jos tämä elementissa on lisätty tämä mapping, se myös Navigator lisää uuden parameter Revit-elementteihin. So, se on kaikki integrated. So, ja myös, jos on kiinnostunut näyttää tämä arkilla, se on myös mahdollisuus siirtää tämä luettelo arkilla tai näyttää kokonaan tämä info. Sitten viimeinen työkalu on export-työkalu. So, miten tämä työkalu toimii on, että export-työkalu vie elementin resurssin määrät vaivattomasti suoraan mallista one-clickin. Ja kun viet, sen täytyy kirjautua sisään one-clickin. Jos senillä ei ole tiliä, voi register ilmaisen käyttötili ja siellä on mahdollisuus valita oikean projekti, oikean design, oikean suunnitteluvaihe ja valitse oikean laskentatyökalu, laita oikean filterasetukset, laita kaikki tiedot ja saa tämmöinen 3 eri vaihtoehdot, miten voi exportata. Yksi on download Excel, toinen on send data to another user ja jos teillä on one-click LCA account, sitten voi jatkaa one-clickissa. So, analysoi ja saada määrät tarvittaisiin tutustua Excel-ympäristössä ennen lopullista lähettämistä. So, se on helpompi muokata, jos
tarvitaan tehdä joku muutos siellä Excelissä ja lähettää LCA Consultantille. Ja toinen vaihtoehto on mahdollista lähettää data LCA Consultantille suoraan tästä, mutta hänellä täytyy olla one-click license. So lähettäjällä ei tarvitse olla one-click license, vain account, mutta jotta saaja voi avata tiedot, hänellä täytyy olla one-click license. Ja jos sinulla on one-click license, voi jatkaa tietojen käsittelyä one-clickissa ja täyttää, luokitella, suodata, uudistaa ja tarkistaa kaikki tämä tarkoittaa tiedosi. Ja siellä tulee näkyviin mapped in model. Nyt mapping basis on mapped in model. So voi jatkaa siellä, kun tarkoitus ja mapping on valmis. Tulokset näkyvät one-clickissa. Ja tämä tulokset esitetään myös grafeina ja kavioina, jotka ovat helposti ymmärrettäviä. Ja vielä yksi info on, jos käytä one-click, koska Naviate on tehnyt ja se laskee vain A1 A3 elinkaarivaiheet. Jos tarvitaan tehdä kokonaan elinkaariarviointi, sitten meidän täytyy vielä on mandatory data, joka on missing, ja teidän täytyy lisätä kaikki muut vaihtoehdot, myös esimerkiksi oikean building area tai calculation period tai energy consumption ja construction site operations. Kun kaikki tämä mandatory info tiedot on valmis, sitten voi saada oikean kokonaan ilmastoselvitysreport one-clickissa. Mutta mitä voi saada Naviate Zeroista on oikean material info suoraan one-clickissa. So, tämä oli Naviate Zero esittely ja sitten nyt voi käydä läpi vähän mikä on one-click LCA. So, viime vuonna aloitimme partnership OneClick LCAn kanssa, joka on maailman johtava rakentaminen ja tuoteollisuuden LCA-laskentaohjelmisto. Ja OneClick tarjoaa 3 erilaista tuotteet. Meillä on Building LCA, Infra LCA ja yksi valmistajalle EPD tai ympäristötuoteseloiden tuottamiseksi työkalu. Ja OneClick on ollut markkinoilla on yli 20 vuotta ja integroitu yli 20 suunnitteluohjelmistoon. Ja se sisältää iso datapisteet. Siellä on yli 200 000 datapisteet OneClickissa. Ja yhteenveto vielä muutamista OneClick LCAn keskeistä ominaisuuksista on, että se on tosi helppo verkkopohjainen työkalu elinkaariarviointiin ja elinkaarikustannusten laskentamiseen. Ja se analysoi, vertailee ja vähentää hiilipäästöjä projektin jokaisessa vaiheessa. Ja tämä ohjelma tarjoaa myös integraatiot tietomallinnus- ja energiaohjelmistoihin. Ja OneClick LCA:llä on myös kattava tietokanta. Mä kerroin teille, että se sisältää yli 200 000 datapisteet. Datapisteet taas tarkoittaa EPD:t. Ja sitten meillä on OneClickilla on myös, se tukee yli 80 maakohtaisia menetelmiä. Ja se kattaa rakennuksen kaikki elinkaarivaiheet. So, tämä oli vähän info, miksi voi käyttää OneClick LCA. Ja sitten nyt meillä on taas yksi video valmis. Me voi näyttää teille, miten OneClick-ohjelma toimii ja miten se tekee. OneClick on web-pohjainen työkalu, so vain laittamalla salasana tai sähköposti se on mahdollisuus avata tämä. Sitten meillä on user account, johon voit muokata asetuksia, kuten maata tai kieliä. So jos me laitetaan siellä Finnish
language kokonaan ohjelma on nyt suomeksi. So OneClickissa aloitussivulla löydät kaikki omat projektisi kansiossa tai siellä on projekti. Sitten meillä on julkinen esittelykohdasta löytyvät esimerkiksi rakennusprojekti, sama kuin Revitissä on sample projects. Ja sitten jos tarvitaan lisätä uusi projekti, se on tosi helppo, vain klikkaa lisää ja rakennus ja sitten liitä tämä projekti licensing ja täytä kaikki tämä tiedot, pakollinen tiedot, esimerkiksi projektin nimi, oikein kansio, minkälainen projekti se on, tyyppi, jäsenmaa ja osoite. Ja kun tallentaa tämä, täytä välineelliset tiedot, esimerkiksi bruttoala, maanpäälliset kerrosten lukumäärä, runkotyyppi ja laita joku kuva, jos siellä on. Ja sitten viimeinen ja tosi tärkeä on laskentamenetelmiä ja sertifikaatiot maakohtaisia. Me kerroin teille, että meillä on OneClickissa yli 80 erilainen menetelmiä. So kaikki tämä löytyy tämä listassa. Se on, jos teillä on projekti Suomessa ja joku muu maassa, se on mahdollisuus valita kaikki. Ja projekti aloitussivulla näet yleiset tieto ja suunnitteluvaiheen ja tuloksen. Ja suunnitteluvaihe on projektin aloitusvaihe, jossa lisätään kaikki suunnitteluvaihtoehdot ja materiaalitiedot. Ja valitse sieltä oikean laskentatyökalu ja laita sen nimi, oikean suunnitteluvaihe, jos se on strategy-vaihe tai luonnosvaihe ja development stage tai mikä se on. Laita kaikki tämä tiedot ja siellä tulee näkyviin aloitussivu taas. Jo suunnitteluvaihe alle tulee näkyviin nyt elinkaaren kustannusten, joka on life cycle costing. Ja sitten meillä on vähähiilisen arviointi, joka on YM method tai low cost assessment. Ja sitten meillä on kiertokulun rakentaminen, joka tarkoittaa building circularity-työkalu. So meillä on siellä 3 eri laskentatyökalua lisätty. Sitten tämä sarake näyttää yksiköt ja seuraava sarake näyttää design suunnitteluvaihe. So vielä ensimmäinen meillä on strategy phase ja siellä sen alle tietojen sijoitussivulla valittu arviointimenetelmä näyttää, mitkä kentät on täytettävä. So, siellä tulee näkyviin tämä, että tämä 2 on pakollinen, täytyy lisätä. So, OneClickissa jokainen laskentatyökalu on sama kuin yksi template, jotka määrittävät, mitä tietoja tarvitaan ja niiden perusteella antavat tulokset. So, jos esimerkiksi nyt meillä on life cycle costing valittu, se näyttää, että minun täytyy lisätä kaikki tämä info. So, jos on YM method, sitten vielä on eri info, joka minun täytyy lisätä ja näin päin. Sitten meillä on yksi Carbon Designer 3D-työkalu. Siellä voit nopeasti optimoida rakennuksen hiilijalanjäljen ja suunnittelu alkuvaiheessa. Me on luotu siellä baseline design, se automaattisesti ottaa oikean bruttoala ja kerros. Ja sieltä teidän täytyy vain, tämä työkalu voit käyttää, kun BIM-ohjelmassa ei ole tehnyt mitään. So, se on alkuvaiheessa tai strategy phaseissa voi tarkastella erilainen material. So, vain teidän täytyy laittaa, minkälainen rakennetyyppi teillä on ja mikä on sen kuun. So, kun on lisätty tämä info, se automaattisesti siellä on mahdollisuus taas valita oikean kehysrakenne. So, ennen kuin projekti on tehnyt BIM-ohjelmassa ja tietää tämä bruttoala ja kerros, se on mahdollisuus luoda 4 eri vaihtoehtoa tämä ohjelmassa, että jos käytä concrete, betoni, paljonko on hiilidioksidipäästöt, jos käytä esimerkiksi teräs ja steel ja CLT tai timber, paljonko on CO2-arvot. So se on tosi helppo ennen kuin luoda projekti, se on mahdollisuus tarkistaa, minkälainen material voit käyttää oma projektissa.
Kun on lisätty oikean rakenne material tässä, se on mahdollisuus jatkaa ja se automaattisesti laskee kaikki geometry. Se on mahdollisuus muokata tämä default geometry info ja sitten kun painaa seuraava, se laskee myös sen erilainen elementin pinta-alaa. Ja kun lähetään tämä tiedot, se optimoi, vertailee ja visualisoi suunnitteluvaihtoehdot. Ja sitten se näin mallin tulokset elementtien, materiaalin ja luokituksen mukaan. Se on mahdollisuus tallentaa tämä projekti. Kaikki lisäinfo tulee näkyviin alhaalla. Se on mahdollisuus suunnitelmaa ja parantaa ja muokata tämä kaikki material info, jos luulen, että välipohjat CO2-arvot on niin iso, se on mahdollisuus parantaa tämä tiedot ja valita joku muut material-vaihtoehdot. Siellä tulee näkyviin kaikki monta eri material-vaihtoehdot. Voit muokata tämä ja nopeasti siellä tulee näkyviin paljonko on ero, kun tämä material on valittu. Ja ylhäällä myös graafissa tulee näkyviin ero. Ja myös kokonaan arvo on myös vähitetty. Se on prosessi, miten voi käyttää tämä ohjelma ja tarkistaa, kokeilla erilainen material. Se on mahdollisuus nyt tallentaa tämä suunnitelma omaan projektiin ja se tulee näkyviin aloituspohjassa projektissa. Siellä meillä on nyt valmis rakennusmateriaalin alle saadaan suoraan Carbon Designerista kaikki material info. Sitten se on myös mahdollisuus tuoda data Excelista ja GPXL-failista tai Revitistä tai ArchiCADista ja Solibrista, kaikki on mahdollisuus tehdä. Ja jos tarvitaan kopioida tämä strategy phase design-vaihtoehdot tai suunnitteluvaihe, se on mahdollisuus tehdä. Sitten on mahdollisuus tarkistaa paljonko on ero, jos on lisätty joku muut material tai jos on vähitetty joku material. Ja nyt rakennusmaterial alle, se on jaettu eri osin IFC-luokan perusteella, mikä helpottaa data lisäämistä ja tarkastamista. Sitten meillä on monta eri filtervaihtoehdot, koska meillä on iso database tässä, yli 2000 datapisteet, siellä se on hyvä, että voit laittaa tämä erilainen filter by material, by maa, tietolähte, tyyppi, tausta, data ja CO2-arvo tai luokitus ja yksikkö ja ominaisuudet. Tai toinen tapa löytää material on etsiä IPD-numero perusteella, vain laittaa IPD-numero ja siellä tulee näkyviin. Vain klikkaamalla se on mahdollisuus lisätä uusi rivi projektissa. Ja sitten on mahdollisuus myös laittaa hakusanoilla tämä ohjelma näyttää kaikki tietokannat, joita kyseen nimi löytyy. Ja aluksi se esittää paikallisen yleisen data ja sen jälkeen alueellisen yleisen data ja sitten alueellisen valmistajakohtainen data. Ja tämä Carbon Cloud Symbol antaa viitettä siihen, mihin päästötasoryhmään tämä material kuuluu. Ja klikkaamalla tämä kysymysmerkki symboli näet tuoten IPDin suoraan ohjelmassa. Ja se on mahdollisuus download tämä IPD myös. Ja voit laittaa favorite ja voit tarkistaa siellä sen kuvaus, technical info, ympäristöprofiili ja tarkistaa sen ranking myös. Mutta jos teillä on export license, sitten se on mahdollisuus näyttää tämä ranking. Klikkaamalla vain tämä IPD, se on mahdollisuus lisätä siellä material ja siellä voit laittaa oikean määrät, material quantities ja voit tarkistaa sen yksikkö. Ja meillä on monta eri sarakeet siellä, joka voit tarkistaa. Esimerkiksi siellä on comments field, joka voit lisätä siellä joku
comment ja sitten on talo 2000 info. Voit tarkistaa kuljetus- ja käyttöaikaa ja muut tiedot. By default se automaattisesti lisätä kaikki tämä info. Ja jos siellä on uudelleen käytetty material, jos tämä on lisätty, tämä rasti on päälle. Se tarkoittaa, että nyt se ei laske A1 A3 CO2-arvot, se vain laskee kaikki muut life cycle stages. Se on mahdollisuus kopioida tai lukea tai poistaa tämä kokonaan material rivi. Ja sitten kun tallentaa tämä projekti, se automaattisesti laskee CO2-arvot. So arkkitehti ja LCA Consultant ei tarvita tietää, miten tämä CO2 calculations on tehnyt. Teidän täytyy vain lisätä oikean material ja oikean material määrä. So, seuraava sivu on rakentamisprosessisivulla. Voit joko syöttää keskimääräisen rakennustyömaan vaikutusten skenaariot kerrosalan perusteella. Ja sitten on energiakulutus vuotuinen sivulla. Valitsee vetovalikosta sähkötyyppi ja syöttää määräksi vuotuinen energiakulutus. Seuraava meillä on laskentajakso. Laskentajakso tarkoittaa kokonaan service life. So, se on by default Suomessa 50 vuotta. Voit lisätä tämä info. Ja sitten meillä on seuraava sivu muut päästöt ja vähenteet. Sivu siellä kerää tietoja kylmäinen vuotomisesta. Ja tosi tärkeä on rakennuksen pinta-ala. Ja voit lisätä lämmitetty nettoala ja rakennuspaikan pinta-ala. Kun tämä kaikki info on lisätty, tulokset sivu tulee näkyviin automaattisesti ja se näyttää hiilijalanjälkireport ja hiilikädenjälkireport, koska me on lisätty YM method. Jokainen, jos laskentatyökalu on erilainen, esimerkiksi jos BREEAM tai Climate Declaration, joka on Ruotsissa, on valittu, tämä report on erilainen. So, se näyttää kokonaisluku myös. Ja sitten ohjelma arvioi, mitkä material aiheuttavat eniten päästöjä projektissasi ja antaa suosikkia vähähiilisemmistä vaihtoehtoista. Ja siellä se on myös export license työkalu. Se näyttää vain tämä export licensessa. Ja sitten alhaalla se näyttää kokonaan tämä graphs. Tulostussivulla on tämä diagrams tai graafit, kuten pirakoina tai pylväinä tai palkeina tai kavioina. Se on mahdollisuus tarkistaa kaikki tämä vaihtoehdot. Ja se on myös mahdollisuus ladata ne useissa formaatissa, PNG, JPG, PDF tai CSV. Ja sitten voit myös ladata tulosten yhteenveto. Se on mahdollisuus ladata Excel, jos on kiinnostunut tämä. Ja sitten siellä on lisätoiminnot. Se on mahdollisuus laittaa tämä tämmöinen tulostusreport tai yksi Word-tulostusreport. Ja siellä OneClick tekee kaikki. Lisätä siellä kaikki info, vain tämä keltainen merkinä teidän täytyy muokata projektin avulla. Ja sitten meillä on myös pääsivulta ja tulostussivulta myös löytyy tämmöinen yksi Carbon Heroes benchmark. Se luodaan valitun rakennustyypin ja sijainnin perusteella. Ja sitten tulostussivulla myös on vertaile suunnitelmavaihtoehdot. Se on meidän projekti voidaan vertailla, jos on olemassa useampi kuin yksi suunnitelma. So, OneClickissa se on mahdollisuus näyttää kaikki tämmöinen report. Me kerroin teille, että se sisältää monta eri yli 80 menetelmiä. Jos teillä on projekti Suomessa ja joku muu maassa, se on mahdollisuus käyttää kaikki tämä menetelmiä tai skoppi.
Ja sitten on mahdollisuus lisätä siellä erilainen suunnitelmavaihtoehdot ja vertailla ja parantaa teidän hiilidioksidipäästöt. Ja siellä tulee näkyviin monta eri report, joka voit käyttää, tarkastella kaikki tämä info. So, se oli one-click info. Ja nyt Niina. Yes, hyvä. Kiitos Priina. Eli tässä on tämmöinen pieni quote, minkä Symmetry on Navigaterosta ja OneClickista tehnyt. Eli periaatteessa summa summarum, niin Navigate Zero, jos näin vetää yhteen nopeasti tämän, niin on yhteistyössä OneClickin kanssa kehittelemä ja käytetään sitä OneClickin mikä tämä nyt on, tämä pankkia, tietopankkia. Ja se on nimenomaan suunniteltu tähän alkuvaiheen suunnitteluun, eli A1 A3. Ja sitten taas OneClick toimii siinä, että sitä käytetään sitten koko sen elinkaaren arvioinnin laskemiseen. Sitten katsotaan nopeasti näitä Symmetryn palveluita. Eli meiltä tosiaan löytyy rakennuksen elinkaariarviointi, eli meidän kautta saa tietenkin Navigate Zeroa, mutta myöskin sitten OneClick LCAta. Ympäristöselosteet, EPD, eli mikäli on tarve näitä tehdä tai on kiinnostunut, niin onnistuu myös meidän kautta. Ja sitten rakennuksen energiatehokkuuden ja toimivuuden analysointi. Eli pääasiassa tietenkin jokainen asiakas on erilainen ja jokaisella asiakkaalla on erilaisia tapoja ja keissejä, jotenka mieluiten tullaan ja keskustellaan ja katsotaan, että mikä se on se kenenkin keissi ja tapaus, ja sitten sen pohjalta suositellaan niin kuin asiakkaalle sopivaa pakettia. Ja tässä on sitten vielä, eli toi Navigate Zero on tosiaan tuossa alkuvaiheessa A1 A3, ja sitten OneClick on tuon koko elinkaaren arviointiin käytettävä. Et meidän asiakkaista yleensä niin sanotaan, että siellä on muutama Navigate Zero-lisenssi ja sitten 1 tai 2 OneClickia käytössä tukemassa sitä vähähiilistä suunnittelua, että riippuen vähän asiakkaan koosta. Ja tällä hetkellä meillä on itse asiassa tuossa Navigate Zerosta kamppis menossa. Tuolla perässä vielä kysymys, että mikäli olet kiinnostunut kuulemaan lisää, niin laittele sinne kyllä sitten, niin otetaan yhteyttä. Ja meihin saa tietenkin aina ottaa yhteyttä. Ja Haluatko kertoa vähän OneClick licensesta? Meillä on 4 eri licenssiä. Business Designer, Export ja Strategy Pack. Joo, se riippuu sitten tosi paljon asiakkaasta, että minkälainen paketti sieltä tulee, mutta 4 eri pakettia löytyy tuosta OneClickista ja siitä sitten yleisemmin sanotaan, siellä otetaan vähintään se strategy-paketti, mutta riippuen siitä asiakkaan työskentelytyylistä ja koosta ja kaikesta. Niin. Sitten poll-kysymys. Jes, tulee yksi poll-kysymys, eli sieltä kun tulee ruudulle kohta kysymys, niin siihen on 30 sekkaa aikaa vastata. Eli mistä haluaisitte kuulla enemmän siirtyessä vähähiiliseen suunnitteluun? Navigate Zerosta, OneClick LCAsta, vähähiiliseen suunnitteluun siirtymisestä, koulutuksesta tai konsultaatiosta?
Okei, Navigaterosta suurin osa. Excellent. Hyvä. Ja sitten katsotaan kysymyksiä, mitä on tullut. Katsotaanpas. Eli tonne onkin tullut noita tommosia linkkejä, ja siellä yksi kysymyksistä, mitä on aika usein kysytty, niin on nimenomaan näihin niin kuin termistöihin liittyen, niin sieltä löytyy nyt sitten linkki tämmöiseen kuin Green Building Councilin sanakirjaan, mistä löytyy nimenomaan tähän vähähiiliseen suunnitteluun ja kaikkeen tähän liittyvään niin termistöä, eli sanakirjaa ihan, että mitä mikäkin tarkoittaa. Sitten yksi kysymys oli, että onko Navigaterosta mahdollista saada opiskelijalisenssiä, ja se on mahdollista. Meillä on startannut nyt tämmöinen Navigate Academy, mutta se on pelkästään yliopistoille, eli sitten mikäli on ammattikoulua tai muuta tämmöistä kyseessä, niin sitten onnistuu myöskin, mutta sitten vaan vähän eri tavalla. Yes. Ja Navigaterolla myös voit saada help page Key Sustainability Terms seuraava versiossa. Siellä tulee myös kaikki terminologies. Joo, kyllä. Seuraavassa päivityksessä. Ja sitten tämmöinen kysymys, että onko Navigatero ArchiCADille, niin ei ole. Se on pelkästään Revitin lisäosa. Ja sitten oli tämmöinen, että Window-ikkunaobjektissa on 10 mm asennusrako. Onko se täytettävä, jotta energiatehokkuus YMS myös hiilijalanjälkeen vaikuttava laskenta toteutuu oikein? Joo, yleensä koteet, jotka ovat alle 5% rakennuksen kokonaismassasta, jaetaan laskennan ulkopuolella IN ja ISO-standardien mukaisesti, joten tässä tapauksessa YM-menetelmä riittäessä, että LCS sisältää vain ikkunan oikean IPD ja ikkunan alueen, että voit tarkistaa oikean IPD sisältää tämä lasen ja Carmen info riittää, ei tarvita lisätä erikseen. Joo, hyvä. Oliko tänne muita kysymyksiä? Ei tainnut olla tällä hetkellä nyt. Mutta se on mahdollisuus tehdä tämä one-clickissa myös extra joku material. Se on mahdollisuus lisätä, jos teillä on joku oikean määrä sitten. Koska ei ole mahdollisuus saada suoraan Revitistä. Ja ei tarvita lisätä kaikki tämä Revitissä. Mielestäni se on helpompi tehdä one-clickissa vain oikean määrä. Joo. Hyvä. Ei ollut tullut enempää kysymyksiä tänne. Okei, no niin. Sitten oikeastaan ei muuta kuin, mikäli tulee mitään kysyttävää, voi ottaa yhteyttä ja autetaan asiassa kun asiassa, ja muuten niin kiitellään sitten meidän puolesta tästä ajasta ja webinaarin osallistumisesta. Okay, kiitos. Kiitoksia.